mä en pelannut käsipalloa 15 vuotta. No, otteluthan on aina kivoja, että kun on, niin kuin, se on joukkuepeliä, niin on joukkue. Meillä on tosi hyvä joukkue, niin se on kiva olla mukana. Mun mielestä yhteistä käsipallossa ja laulamisessa on, mä saan hyvän fiiliksen molemmista. Et mä oon valmis jättää urheilu, jos lauluura menestyy. Ja tota noin, niin, koska käsipalloa pelataan niin lyhyen ajan niin kuin elämässä silleen, että oon valmis kyllä siihen.